Oikein hyvää perjantai-iltapäivää täältä Kaupunki TV live-striimistä. Me ollaan Laajasalon opistosta opiskelijoita ja me tänään keskustellaan tekoälyn vaikutuksesta musiikkiin Suomessa. Meillä on täällä paikalla vieraita, jotka tietävät asiasta runsaasti. Studiossa löytyy myös yleisö, live-yleisö, jotka ovat musiikkilinjan opiskelijoita, jotka myös live-striimin lopussa pitävät meille pienen esityksen aidolla musiikilla. Ei mulla muuta kuin toivotan kaikki tervetulleiksi. Aikamoinen mullistava asia on. Joo. Mitenkä toinen vieras Tsepala päivää munkin puolesta, eli sulhan toi tekoäly on varmaan ollut aikamoinen harrastus tässä tänä vuoden aikana. Haluatko sä kertoa siitä lisää? Oma laulu on se kaiken pohja tietyllä lailla. Se on just näin. Mitenkä Tsepala? Onko sulla sitten, että mitä sä Täysin sama. Täysin sama. Joo. Sama. Itekseni vaan tekemään. Ja se oli kauhean vapauttava itselle, että niin, että mähän voin tehdä ihan mitä mua huvittaa. Karsina mihinkä jää. Oman vankilan tehdä. Niin. Joo. Joo. Niin sehän voi olla just hyvä, että se tekoäly vaikka vaikuttaa siihen, että saa niitä eri näkökulmia sun muita. Sehän voi olla just hyvä. Meillä muuten löytyy yleisöstä taas toinen kysymys. Voidaan katsoa, mitä sieltä löytyy tällä kertaa. Mitä te saatte musiikin tekemisestä irti? Mitä saatte musiikin tekemisestä irti? Haluaako Juha aloittaa? Joo, sehän on aika laaja kysymys varmaan, että mitä siitä saa irti. Usein kaikkea muuta kuin rahaa. Mutta meillä on aika eri lähtökohdat kuitenkin. Niin, mitenkä Tsepala just, mikä se sun motiivi on siinä biisien teossa? Että onko se just se, että saat sun äänen esille ja saat sun tuloksen ulos? No sanotaan näin, että eihän siinä alussa